tervetuloa seuraamaan Kauhun takana -dokumentin toista osaa. En näytä. Yök. No niin. Mennään sisään Salon näyttämön tiloihin, jossa tälläkin päivämäärällä 24. syyskuuta tehdään pätevää teatteritaidetta. Ja nyt muuten katsotaan miten valojen... Vähän toi valo hävii. Ei se haittaa, kun susta näkyy nyt semmonen tumma varjo. Niin... Nyt mennään tonne puiseen kanssa. Kyllä. Laitetaanko pallit heilumaan? Mua ei oo vielä. Fiilinki on ihan hyvä. Katsotaan nyt, seuraavaksi mennään sisälle ja vedetään ensimmäinen läpimeno tekniikan kanssa. Niin katsotaan, että mitä siitä tulee. Niin silleen odotan kyllä kovasti, että nyt kaikki musat kuulostaa ja valot näyttää ja silleen. Mikä meno, mikä vittus, miksi? Sen takia, että meidän piti tänään saada tekniikka valmiiksi, ei saatu. Meidän piti saada tänään toinen tanssikuntoon, ei saatu. Meillä piti olla tänään melkein kaikki paikalla, siis kaikki muut paitsi Sonja-näyttelijä meni päin. Ja mulla on 10 tilillä ja Matti tarjoaa mulle kaljaa ja hän on työtä. Se on se! Kymmenen käskyä lähti liikkeelle ihan jo silloin kun tehtiin Kau-performanssia Ystävä tuossa lokakuussa 2009. Ja silloin ton Jussi-Pekan kanssa, joka näyttelee Mikkeä 10 käskyssä, silloin hän näytteli Miken isää Ystävässä, niin silloin keskusteltiin jo mahdollisesti, että puoliksi vitsillä keskusteltiin, että olisiko niinku sellainen, että jos tälle tekisi vaikka vahingossa jatko-osan tai jotain muuta, että sit se Mikke olisi niinku aikuinen mies siinä ja näin poispäin. Mä tulin 10 käskyyn mukaan oikeastaan jo vuosi sitten. Silloin oli ollut tää Ystävän ensi-ilta ja silloin oli jo tiedossa, että sillä Ystävälle tehdään jatkoa. Ja Tuomas kysyi mua, että haluaisinko mä tulla tuohon 10 käskyyn esittämään Mikkeä. Tai silloin tää nyt ei vielä ollut nimeä, mutta että haluaisinko mä tulla esittämään Mikkeä siihen. Ja mä sanoin, että joo. Ja tässä sitä nyt ollaan. Käsikirjoitustyö alkoi itse asiassa just silloin lokakuussa 2009. Mä aloin silloin kirjoittamaan jo tekemään runkoa ja dialogia ja näin poispäin. Ja olisiko se nyt ollut sit niin, että mulla oli jo joulukuussa, tammikuussa sitten valmis käsikirjoitus olemassa. Että olin naputellut siinä sitten ja dikkasin itekin siitä tekstistä, mikä siinä sitten oli. Ja sitä sitten vielä väänteli ja käänteli siinä itsekseni. Ja sitten oli niinku semmoinen olo, että helvetti, että kyllä tämä tarvitsee jonkun toisen näkökulman tää kässäri. Että tää on ihan pelkkää Tuomasta nyt koko saatanan touhu. Tuomas oli sen käsiksen niinku kirjoittanut jo ja tehnyt sen tarinan. Ja sit mä vaan pyysin mua, että joskus pidettäisiin niin sanotut dialogitalkoot. Elikkä sit katseltiin sitä kässäriä ja kirjoitettiin sinne uusiksi jotain repliikkejä ja sillä ja sen jonkun verran se sit muuttui sen yhden päivän aikana. Ja sit saatiin siinä toukokuussa 2010, niin saatiin sitten lopulliseen malliinsa tämä käsikirjoitus. No mitäs nyt kun teillä on nuo vaatteet tuossa päällä, niin miltä ne tuntuu teidän päällä? Vähän tää frakki painaa ja mulla on talviheinä. Se on ihan hyvä. Se on talvipakkasesta. No siinä on tästä on kumaista semmonen hirvittävä suhielikka sukka. Voi mennä kyllä juhlista. Tai hirvittävämpi kuin yleensä. Näyttää hyvältä tää varjoteatteri. Käyttäydy! Ai vastaan. Kerrosoteri pamahti suoraan perseeseen. Mikä meno? Nyt on tämmönen meno, että me pohditaan ensi viikkoa ja tätä viikkoa ja tätä päivää ja tätä iltaa ja tätä näytelmää. Okei. Onks meillä... Niin, voidaan tehdä semmonen. Niin, voidaan tehdä semmonen. Moi. Mitä tää Pyry tapahtuu? En mä tiedä. Miksi sä olet täällä?
En mä tiedä. Tiedätkö mikä näytelmä tää on? En mä tiedä. Kiitos. Ole hyvä. Saarassa ja mussa on, mitäs yhtäläisyyksiä meissä olisi? Meissä on, ei sillä hirveästi, mut on joitain, kuten Et vaikka Noora nyt ei välttämättä ole semmonen niinku maailman kiltein ihminen, mutta kyllä mun mielestä semmonen niinku tietty semmonen kiltteys ja avuliaisuus on ehkä heillä sit yhteistä. ja luonteeltaan, niin me ollaan molemmat sillai. Perusluonne on niinku sama. Henna on melkein aina innoissaan ja mun mielestä aina niinku valmis kaikkeen. Ja silleen niinku hyvällä ja iloisella ja tyytyväisellä mielellä. Tai en nyt tyytyväisellä. Mut kyllä mä silti tuun. Millainen on Sonjan hahmon takana piilevä neiti? Niin, no mä en Jenny niin kauhean hyvin tunne, mut paimiolainen. Se on ehkä ollut ihan hyvä silleen, että me ei olla Jennyn kanssa oltu mitään oikeastaan niinku edes tuttujakaan ennen tätä. Niin siinä on periaatteessa se, että niiden hahmojen välillä on kehittynyt silleen eri tavalla suhde, kun sit kehittyy silleen, että jos se jotenkin tuttujen kanssa tekee. Ja mut on ollut nyt se työskentely, kun mä oon opittu tuntemaan paremmin, niin kyllä se on helpottunut ja musta tuntuu, että se on myös näkynyt sit siinä laadussakin. Toivottavasti nousujohteisena. Ei mitään, mä olen semmonen hyvä jätkä. Joka vaan Niin. tekee asioita ja vähän lisää asioita ja joidenkin ihmisten kanssa, keiden kanssa ei välttämättä saisi tehdä asioita. Okei. Mitä yhteistä on Matilla ja Tommilla? Ei mitään. No Matti on sitten taas Tommina ihan niin kuin oma itsensä periaatteessa. Että tehtiin sitä kässäriä siinä ja käytiin läpi Jussi-Pekan kanssa. Ja Matti oli Jussi-Pekka oli sit siinä, että tiedätkö ketä voisi tehdä tämän Tommin roolin tosi hyvin? Maja ja Matti. Castingeissa sitten kutsuin Matin sinne, että Matti tulisi näyttämään vähän, että miltä se Tommi nyt sitten hänen silmin näyttäisi. Mä olin silleen, että voi helvetti, että toi on just se, mitä me ollaan tähän Tommiin haettu. Että se löytyisi sieltä. Mikelle ja Jussi-Pekalla, mitäs yhteistä meillä nyt sit olisi? On niissä nyt yhteysyksiä, että esimerkiksi Jussi-Pekkakin tykkää öisin tuolla Salon kaduin vaeltaa ja teurastaa ihmisiä. Suurin tommonen yhtäläisyys voi olla toi kohtalaisen lyhyt pinna. Et toki et mun sen ehkä yllä noin niinku massiivisiin mittoihin kuin Mikel, mutta itsellänikin se lähtee aika helposti ja musta tuntuu, että Mikel se lähtee vielä helpommin, niin se on ainakin yhteistä. Jussi-Pekka on helppo ohjattava, koska Miken rooli on kirjoitettu juuri hänelle ja koko ajan tien, miten hän sen tulee tekemään. Ja samaten kun tehtiin hänen kanssaan yhdessä käsikirjoitusta siinä loppuvaiheessa, niin silloin myös hän teki sen roolin silloin siinä vaiheessa jo sellaiseksi, että miten hän sitten itse halusi sen tehdä, että muokkasi sitä myös siten. Katso, 10 käskyä. Hei! Mä olen Jussi-Pekka. Ja minä olen Tuomas. Ja kauhu on rankka laji. Todellakin on. Joten kerro sinä, mistä kuuluisesta kauhuelokuva-hahmosta Sonja on anagrammi? Lähetä vastauksesi alusta. Klikkaa itsesi ruudussa näkyvään osoitteeseen ja lähetä vastauksesi meille, niin saatat voittaa liput 10 käskyn ensi-iltaan.